No niin, morjesta. Mun nimi on tosiaan Korsen Kari ja mua kutsutaan KK:ksi. Mulla on yksi pikku juttu sulle. Monesti mä tiedän sen, että nuoret ajattelee omasta elämästään, että mulla ei ole tässä niinku tulevaisuudella oikein mitään semmoisia omia chanceja tai muutoksen mahdollisuuksia. Voi olla näin, että sä ajattelet, että sä oot syntynyt sellaiseen perheeseen tai sä oot nyt sössinyt jo niin paljon sun omassa elämässä, että ei ole niinku mahdollisuuksia muuttaa. Nämä menee niin kuin näin menee. Mutta kuitenkin mä voin kertoa sen, että mun omalla tarinallani on sellainen tilanne, että mielettömiä muutoksia voi tapahtua elämässä. Kysymys on siitä, mitä sä haluat, mitä sä toivot, mitä sä unelmoit ja mihin sä uskot. Tiedättekö, mun traaginen elämä lähti liikenteeseen noin 46,5 vuotta sitten, kun mä synnyin. Aivan järkyttävä tilanne oli Tampereella. Tiedätkö, Tampereella. Mutta sitten mä olin 11-vuotias, kun mun vanhemmat muutti Tampereelta Kuopioon. Ja mua ruvettiin kiusaamaan. Minkä takia? Sen takia, että kun mä menin kuopiolaisen koulun pihaan, niin multa tultiin kysymään savolaisittain, että mistä EKK on, sä oot muuttanut? Mä tiedän, että hän on Mansesta nääs. Ja mua ruvettiin kiusaamaan sen takia, että mä puhuin eri tavalla. Ja jos jotakin pitäisi kiusata, niin kyllähän se savolainen on ihan niin kuin murteen takia. Eikä tamperelainen. Mutta tilanne oli se, että se kärjistyi siihen, että kahden päivän aikana mä päätin, että kukaan ei hypi mun silmille. Mä tiedän, että on monia ihmisiä, jotka on kiusattu koulussa. Mua kiusattiin 2 päivää. Sen tähden 2 päivää vain ja ainoastaan, että mä päätin, että kukaan ei hypi mun silmille. Ja mä päätin näin, että jos mä pärjään näillä, niin mä pärjään jollakin muulla. Ja kovetin itteni. Kovetin tietyllä tavalla oman sydämeni ja mun ajatusmaailmani. Mä oon tosi herkkä kaveri. Mä en tiedä, että tietääkö kukaan teistä, mikä ohjelma on tämmönen kuin Pienitalo Preerialla. Se on semmoinen lässytarina, missä mä aina itkin pienenä poikana. Kun Inglisin perheen Lauralle tai jollekin muulle tapahtui jotain semmoista dramaattista. Mutta tilanne oli se, että 12-vuotiaassa rupesin vetämään alkoholia ja sitten mä olin 16-vuotias kaveri. Meitä oli 4 kaveria. Yhtenä päivänä kavereiden kanssa lyötiin omat päämme niin kuin yhteen ja kolina kuului. Tänään meistä 4, yksi on minä ja kaikki muut 3 kaveria on kuollut. Ja tiedättekö, mulle elämä on tänä päivänä ihan ääretön lahja. Mä oon 46-vuotias. En mä mitenkään vanha ole mielestäni. Monelle teille sopisin varmasti ihan niin kuin isäksi, mutta kuitenkin. Mulla on kuollut 83 kaveria. Kuka on tapettu, kuka on tehnyt itsemurha, kuka on kuollut aineisiin tavalla tai toisella. Niin siitä näkökulmasta tänään mä katson, että tämäkin päivä on mulle mieletön lahja. Ja aivan samalla tavalla, tiedätkö, se on sulle lahja. Elämä on ihan äärettömän hauras. 16-vuotiaana, kun rupesin käyttää aineita, meni vajaa vuosi eteenpäin. Oli 17-vuotias kaveri, ensimmäistä kertaa kokeilin suonensisäisiä aineita. Ja oikeastaan voin sanoa näin, että aika lailla lähti rytinällä heti menemään. Mä olin vuosi eteenpäin mennyt siitä, mä painoin 18-vuotiaana kaverina semmoisen 55, joskus 57 kiloa. En ollut mitenkään hirveästi sillä luottamusta herättävän näköinen, aika pitkä tukka, nahkahousut. Kontulassa meni Helsingissä käy myymään aineita, niin kaverit katsoivat, että lepakko tulee. Kun oli nahkahousut, jotka oli aikaisemmin ollut tosi tiukat, mutta nyt ne oli kuin semmoiset pussihousut. Ja mä rupesin käyttämään sitä aineita joka päivä ja meni jonkin aikaa eteenpäin, niin 1-2 mä tajusin, että tässä ei ole mitään niin kuin mieltä, mä en pysty millään tätä hallitsemaan. 20-vuotiaana mä olin rahoittanut oma huumeitteni käytön jo vuosikausia, mutta vietiin vankilaa eka kertaa törkeistä huumausaineen rikoksista, väkivaltarikoksista. Ja kun mä menin sinne, niin mä tiesin, että mun juttu ei pysy niin kuin hallinnassa. Ja jotenkin mä tajusin, että mä tarvin jeesiä. Menin vankilassa semmoiseen huumeettomaan ryhmään, päihteettömään ryhmään, missä mä alistuin, että mua testataan niin kuin koeapinaa, käytänkö mä aineita vai en. Ja mä menin sen takia, että mä halusin eroa aineista, mä tosiaan halusin. 4 kuukautta jaksoin, sitten ratkesin ja lopputuomio suljetulla osastolla. Pääsin siviiliin, niin mä päätin, ei enää ikinä vankilaa. Ja tytöt tietää, kun suomalainen mies jotain sanoo, niin se pitää. Mutta minun kuin 1,5 vuorokautta siviilissä oli rahat loppu, aineet loppu, nilkkamurto rikospaikalla 2 kohti ja samarata jatkuu. Kohta takaisin vankilaa, sitten taas siviiliin. 93 vuoden keväällä mä olin 23-vuotias kaveri. Ei 23 mikään hirmu vanha on, mutta mitään mä en enää elämältäni odottanut. Ikinä mä en uskonut, että mä näkisin 30 ikävuotta. En ikinä. Ikinä mä en uskonut, että mä voisin vapaana kulkea kaupungin kaduilla. En ikinä sitä, että mun elämäni rinnalla voisi joskus olla joku nainen, ketä mä voisin rakastaa. Tai sitä, että mulla olisi lapsia.
kyllä mä nyt tiesin, kuinka lapsia tehdään. Eihän toi kummonen homma meiltä miehiltä. Se on 2 minuuttia ja se on siinä. Mutta mä halusin, että mä voisin olla isä. Ihan oikea isä. Joka ottaa oman tytön tai pojan syliin ja sanoo sille vaikka kuinka monta kertaa päivässä, että mä rakastan sua. Mutta mä en oikein uskonut siihen. Myöhemmin keväällä 93 mä törmäsin yhteen nuoreen naiseen. Toi Heidi oli edellyt ihan erilaisen lapsuuden kuin minä. Se oli syntynyt uskovaiseen perheeseen, mutta pienenä tyttönä kuitenkin oli saanut tulla uskoon kanssa. Mutta sitten yläasteelle tultua oli elämässä lähtenyt vähän mopokarkailijan käsistä ja oikeastaan aika rankasti. Mun kanssa törmäsi 93 vuoden keväällä tai kesällä ja ruvettiin seurustelemaan, käyttämään aineita. Yhtenä yönä sitten vedettiin roipetta, niin se sanoi mulle keskellä yötä tällä tavalla, että Kari, hei, kokeile Jeesusta, ei maksa mitään ja on mielettömät fiilikset. Ja mä jotenkin suutuin. Mä ajattelin, että tajutko sä, että mä oon 10 vuotta vetänyt kaikki omat ja varastetut siihen, että mä jaksasin edes elää. Oli niin kuin kaikki oli niin kuin mennyt sillä lailla. No sitten mä mentiin myöhemmin kuitenkin kihloihin. Mä joudun vankilaan, se oli 3. kerta. Ja kun mä menin sinne, niin mä ajattelin, että toivottavasti tämä on 5. kerta, että mä en jaksa tätä touhua enää. Meni 2 viikkoa, toi Heidi tuli tapaamaan mua, toi mulle vankilaan hengellisiä kasetteja, kirjoja ja Raamatu. Ja mua hävetti, kun se toi sen Raamatun sinne, miten niin. Vankilassa oli kavereita, jotka katteli ja tämmöisiä tatuoituja hörhöjä, niin mä ajattelin, että ne nauraa mulle. Tänä päivänä mä pystyn lukemaan Raamattua missä tahansa, eikä mua pelota eikä hävetä pätkääkään, mutta silloin hävetti. Heidi kertoi, että Kari, hei, hän teki toissa iltana tilinteon, inventaarion, mitä mä oon saavuttanut, mitä mä oon menettänyt. Mä oon menettänyt lapsen uskoni hyvien vanhempien luottamukseen. Hommannut ammatin, mutta oli niin alkoholisoitunut, että ei pystynyt hoitamaan edes töitä. Ja osoitti sormella mua. Ja sanoi, että sun kanssa, kun mä oon ruvennut pyörimään, niin musta on ollut tulossa narkomaani. Ei se syyttänyt mua, mutta se totesi sen ja se oli totta. Mutta sitten sanoi, että kun hän meni nukkumaan sinä iltana, niin ei voinut sanoa mitään muuta kuin tällä tavalla vaan, että Herra, anna mun kokea niitä juttuja, mitä mä sain kokea sun kanssa pienenä tyttönä. Ja siihen se nukahti. Aamulla heräs, ei tehnyt mieli tupakkaa, ei viinaa, eikä aineita ja tiesi, että jotain oli tapahtunut. Meni viikko eteenpäin, mä häräsin omassa sellissäni, niin tuntui, että semmoinen 100-kilonen äijä istui rintakehän päällä. Ja mä ajattelin, että jos tänä iltana mun elämässäni ei tapahdu muutosta, niin mä hirtän itteni. Sitten mä ajattelin, että ei voi olla totta, että mun elämä päättyy näin. On oltava jotakin. Vankilassa oli kaveri, yksi Juki, pyöri samoissa kuvioissa aikaisemmin, missä minä. Mutta se oli tullut uskoon ja mä menin sen selliin ja mä sanoin, että rukoile mun puolesta. En mä mitään rukoile, rukoile vaan itseksesi sä. Mä ajattelin, että ihme heppu, sulla on Raamattu pöydällä, sä et vedä enää roipetta, auta mua, mä en osaa. Kyllä mä osasin sen levolle lasken luojani. Mutta mä en ollut pieni poika, joka oli menossa nukkumaan, vaan mä olin 24-vuotias kaveri, joka oli päättänyt, että elämä päättyy, jos ei se muutu. No sitten se Juki sanoi, että no istu siihen sängylle, niin rukoillaan sitten hää. Istui Jukin sellin sängylle ja ensimmäistä kertaa elämässäni rukoilin ihan tosissani. Siis ihan tosissani. Kyllä mä olin rukoillut taivaan isän luoja ja muita. Mutta ensimmäistä kertaa elämässäni mä sanoin tällä tavalla, että Jeesus sano sä mulle anteeksi, tuu mun sydämeen ja muuta sen. Mä oon tuhonnut oman elämäni, mä oon tuhonnut muitten elämää. Mä en halua tehdä sitä enää, auta mua. Monen vuoteen mä en ollut voinut itkeä, en voinut näyttää minkään näköistä herkkyyttä. Aineet oli muuttanut mun persoonan ja mä olin kovettanut itteni tekemään asioita, mitä mä en enää ikinä tekisi. 1,5 tuntia itkin siinä vankilan sellissä. Sitten mä sanon kaverille, että mieletön juttu. Me ollaan linnassa, mutta mä oon vapaa. Mä tiesin, että yksikään piikki ei tuu minun enää ikinä. Siitä on 22,5 vuotta aikaa ja hihat on kuivat. Vankilassa oli kavereita, keltä mä olin perinnyt velkoja aika tylylläkin tavalla. Mulle tuli ajatus, me pyytää anteeksi. En mä osannut pyytää oikein anteeksi. Mä vaan menin kaverin selliin ja tönäsin olkapäähän ja sanoin, että moi, muistatko se jutu, ollaanko okei. Ollaan vaan, sanoi kaveri. Mutta tiedättekö, se oli mun anteeksi pyyntö. Ja kaveri anteeksi antoi. Ja voin sanoa, että oli sairaan hieno tunne. Se antoi mulle anteeksi. 3 viikkoa mun uskontuneen jälkeen mä pääsin vankilasta 3 vuorokauden lomille. Mä ajattelin, että mä menen käymään mun vanhempini luona. Vuosikausia mä olin aiheuttanut ihan järkyttävän tuskan mun vanhemmille. Ne oli elänyt pelossa ja tuskassa. Ne ei ollut mulle sanonut milloinkaan, että et ole meidän poika, ei ole asiaa tähän taloon. Ne ei ollut ottanut multa edes avaimia pois. Ja kun mä menin mun vanhempien ulko-oven edelle, se oli jouluaaton aattona 93, niin avaimet kourassa, tiedätkö, mä seisoin mun vanhempien ulko-oven edessä. Ja siinä mä tajusin, että mulla ei ole mitään oikeutta avata tuota ovea edes. Mä olin avaimet taskuun ja soitin ovikelloa. Yleensä aina äiti tuli aukaisemaan ove, mutta nyt mun isä tuli siihen.
about 60, pitkälle päälle toissastaa kiloinen savolaisäijä, joka ei ole pätkääkään sitten tunteellinen mies. Mentiin eteiseen ja siinä eteessä mä otin mun isäni kaulasta kiinni. Ja mä halasin sitä. Ihan niin kuin pikkupoika. Mä kysyin, että isä, voitko antaa mulle anteeksi, mitä mä oon tehnyt sulle? Mun isä rupesi itkemään. Mä en ollut ikinä nähnyt mun isältä kyyneltä. Se itki ja sanoi, että poika kuulee. Sä saat kaikki anteeksi. Kaikki. Kahdesti mä olin isältä ne ainoa auton tuusa muuskaksi. Kahdesti mä olin mennyt oman isäni puukottaa. Niin se vaan sanoo mulle, että sä saat kaikki anteeksi. En milloinkaan unohda sitä hetkeä. En milloinkaan. Oli sairaan hieno tunne. Mutta tiedätkö, ilman sitä hetkeä, mitä 3 viikkoa aikaisemmin tapahtui päiväseli 19, ei olisi milloinkaan tapahtunut sitä, mistä mä saan tänään elää. Mä en ole täydellinen isä, enkä mä ole täydellinen aviomies. Mä toimin pastorina tänä päivänä, mutta eihän meidän aamut ala sillä tavalla, että mä pistän stereot keittiössä soimaan ja halleluja hymnit soimaan. Pienenä poikana mä näin une, että mä istun laiturilla ongella. Ja siinä unessa mä olin aikuinen kaveri. Ja siinä vierellä oli tämän mittainen pieni tyttö. Tiedätkö, sekin oli joskus vaan ihan unelma. Tai semmoinen ajatus, että ei se koskaan voi olla mahdollista. Voi olla, että sullakin on sellainen ajatus. Mutta tuutko Mira käymään täällä? Tässä mun pieni tyttö. Se on nyt jo kohta kyllä 20-vuotias. Tämä on mulle Jumalan lahja. Unelmoi sitä, mitä sä haluat ja mene niitä kohde. Sen lisäksi mulla on vielä pienen pikkusisko Miralle. Se nimi on Mirva, täyttää 18. Sitten on 16-vuotias poika. Ja se on mies. Kevaria ollaan ostamassa. Kiitos Mira. Aikanaan vapauduin vankilasta. Vankilassa ollessa menin naimisiin Heidin kanssa. Sitten rupesin kiertämään ympäri Suomea ja pidin huumevalistustunteja, varmaan 600 000 oppilaalle puhunut. Käyn kouluttamassa eri ammattiryhmiä, poliiseja, vanginvartijoita, ambulanssikuskeja. Ja tänään mä oon semmoisessa rauhallisessa Itä-Helsingin lähiössä Kontulassa pastorina Metrokappeliseurakunnassa. Joka päivä tehdään töitä mitä erilaisempien ihmisten kanssa, mutta elämä on mielenkiintoista. Mutta tiedätkö, tämä oli semmoinen kokonaisuus. Mutta siihen kokonaisuuden sisään sisältyy pieniä kertomuksia ja ne tekee elämästä rikkaa. Ihmeiden kautta, muutama vuosi mun uskoon tulin jälkeen, mä sain aseenkantoluvat takaisin, koska mä oon aina harrastanut metsästystä. No sitten meni vuosia eteenpäin, mä harrastin metsästystä ilman koiraa, mutta sitten mä ostin koiran. Sen nimi oli Aatu. Sitten mä ostin toisen koiran, sen nimi oli Tito. Nämä on tämmöisiä suurmiesten nimiä. Mutta kuinka ollakaan, tämä Tito kuoli auton alle ikävästi. Ja mä rupesin hommaamaan sitten seuraavaa koiraa, tämmöistä seisojaa, ja mä halusin semmoisen koiran. Mistään ei löytynyt, ei mistään löytynyt hyvää koiraa. Mutta sitten yhtenä aamuna vaimo sanoi, että Kari, hei, katoppa, tällä netissä on tämmöinen koira, että peruutus tullut, että tämä olisi täällä. Mä rupesin selvittämään sen koiran sukuja mielettömän hyvästä suvusta Suomesta. Isä oltiin tuolta jostakin tsekeistä astutettu. Käytetty villisiä metsästyksessä, oli semmoinen miehinen uros. Mutta sitten mä rupesin selvittämään, että kuka tämän koira omistaa, ja yritin saada puhelimella kiinni sitä, en mistään tavoittanut. Sitten sain kiertoteitse tämän miehen puhelinnumero. Ja mä soitin sille miehelle, kenenkä omistuksessa tämä pentu oli. Ja mä rupesin kyseleen, että hei, minkälainen tämä koira on. Ja me juteltiin 45 minuuttia se äijän kanssa siitä sen pennun niin kuin äitistä. 45 minuuttia. Sitten mä olin jo niin kuin sanomassa, että okei, että me tullaan huomenna kattoon pentua, mutta en kerinyt sanoa sitä, niin se sanoo se äijä mulle sieltä puhelimessa, että hei, mulla on vielä yksi pikku juttu sulle. Ja sitten se sanoo, että me ollaan itse asiassa nähtykin aikaisemmin. Ja tämä pentu oli pentupaikka oli siellä, missä mä olin viettänyt nuoruuteni lähellä siitä. Ja mä ajattelin, että ei hyvää päivää, että ollaan nähty aikaisemminkin, että onkohan hyvässä vai pahassa. Ja sitten mä kysyin siltä, että aijaa, että no missäs me ollaan niin kuin nähtykään. No sanoin, että no kuule, itse asiassa hän on poliisi. Ja hän on vielä huumepoliisi Kuopion poliisilaitoksella.
Mä, että siinä meni koira haaveet. No sitten mä kysyin vaan, että no hei, no mitenkäs meillä niin kuin meni? No meillähän meni älyttömän hyvin. Meillä oli semmoinen rosvo- ja poliisileikki. Minä kysyin ja sinä et tiennyt mistään mitään. Sitten mä kysyin, että no mitenkäs tää pentu? Niin se rupesi sanomaan se poliisi, että tiedätkö, 93 vuonna kun hän kuulusteli sua, se oli sun viimeisiä juttuja. Kysymys oli kassakaappimurrosta. Mutta hän ties, että puoli vuotta sen jälkeen sun elämä muuttuu. Heille tuli tieto kyllä vankilasta siitä heti. Niin sun elämän muutos on rohkaissut häntä todella paljon. Ja hän on tosi monelle, konnalle, nuorelle narkille kertonut sun elämän muutoksesta. He jakaa poliisilaitoksella kirjoja näille nuorille kavereille. Ja jos hän voi vaikuttaa mitenkään, niin kenneli omistaa mun vaimo, mutta sä saat sen koira. Ja se koiran nimi on tänään Franco, suurmies. Aatu, Tito ja Franco. Ajattelin vuonna 1993, mä istun poliisilaitoksella syytettynä törkeästä varkauksesta, Kuopion virastotalo kassakaappimurrosta. Poliisi kuulustelee mua. Nyt tämänä keväänä mä vietän viikonlopun sen poliisin kanssa, oon vieraana hänen kotonaan, jutellaan, nauretaan ja itketään. Muista aina, älä milloinkaan tuu sanomaan, että sulle ei ole mitään mahdollisuuksia. Sut on tietyllä tavalla määrätty johonkin juttuun. Mä oon kantanut kavereitani hautaa, ollut muistotilaisuuksissa, mutta tiedätkö, elämällä on aina mahdollisuus saada muutokseen. Kysymys on siitä, mitä sä haluat, mitä sä uskot. Ja jos sä uskot Jeesuksen Kristukseen, niin muista, sulla on puolellas maailmankaikkeuden suurin ja mahtavin voima, mikä vaan voi olla. Mielettömän hienoa loppuelämää sulle. Kiitos.